Täällä ollaan 8. päivä joulukuuta Tampereen käräjäoikeudessa selvittelemässä, mikä on linkki. Piti oikein pistää kuukausi puku päällä. Nyt on niin tärkeistä asioista kyse, että selvitellään nämä nyt perin pohjin, että mikä on linkki niin kuin noin niin kuin teknisesti ja miten se oikein menee, että miten rakentuu linkki internetissä tai yleensäkin tietotekniikassa. Istunto alkaa tuossa 10.30 eli 25 minuutin kuluttua. Ei täällä nyt kauheasti yleisöä ole. Toi Hainemann 82 sanoi tulevansa tänne, mutta eipä äijästä ainakaan näy ketään ole ilmoittautunut vielä Hainemann 82. YouTubesta tuttu aktiivijäsen. Että näin tässä käy aina yleensä, että ihmiset puhuu, että tulevat katsomaan istuntoja, mutta eipä sitten täällä ketään kuitenkaan näe. Mulla on tässä aineistoakin läppärillä vähän, että voidaan pitää oikein laajemman kaavan mukaan se luento sitten, että varmasti selviää, minkä on linkki tietotekniikassa ja kuinka vaarallinen asia se nyt sitten ylipäätänsä on. Että kaikkihan me tiedämme esimerkiksi kirjan, mitä se pitää sisällä ja miten se suunnilleen rakentuu, mutta tietotekniikasta tuntuu vielä kovasti olevan semmoista epäluuloa, mutta kyllähän se nyt selviää sitten täällä käräjäoikeuden istunnossa tämäkin asia. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Mulla on tuossa pyyhä, kun polkupyörällä tuossa tulin tuolta Huotijärveltä, että 2 tuntia. Mä varasin itselleni aikaa, ajattelin, että nuo keliolosuhteet on sitä, mitä on, ja hyvin mä oikeastaan ehdin. Mä ehdin viedä apteekissa eikä käydä Panadol Hottia ostaa itselleni. Ja täältä sai muuten kuuman veden ihan ilmatteeksi. Muutenkin täällä on muuten varmaan yksi Tampereen halvimmista kioskeista, tuosta itsepalvelukioskeista, niin esimerkiksi keissä patukka niin lähtee 70 senttiä. En tiedä kuinka monesta kaupasta saa yhtä halvalla, mutta jos tästä ohi kulkee ja tekee suklaata mieli, niin tuostapa kannattaa käydä hakemassa halvalla suklaata.